sanoo siis tänään. Mitä me tänään tehdään? Voidaanko me avata meidän uusi lapupuboksi? Joo, eli siis voidaan. tässä videossa me unboxataan 2 lapupupoa. Tää on siis uusin pakkaus Pop-Martista. Siis toi oli jostain syystä auki, mutta joo, me ei nyt välitetä siitä. Ensiksi avataan tää. Siis mä toi... Jos Sieni nyt hiljaa. Eli mä toivoisin tätä tai punaista. Sieni, aloin KPS. KPS. Sulla on kivi. No niin, eli avataan tää nyt. Nyt. Ups. Silmätkin. No, mikä tää on? Okei, Sieni, sä saat ton omaksi. Anna se. Mä panen sen Sienelle nyt. Joo. Sitten Noin. Katsotaan miten meikä avata. et avaa. Avaan. Joo, nyt me siis avataan Tää uusi. tää uusi Sitten laita sä nyt silmät kiinni. Mä katon mitä siellä on. Saanko avata? Joo. Tää on tää arvokkain makaronseista. Siitä on mukana. Kattokaa, oh my god, tää on hieno. Hei, oota. Tää ei oo Pop-Mart, tää on Kreikalta. Tää on Kreikasta. Tää on Kreikasta, Sieni. Sieni, sä saat tän. Sieni, sulla on nyt 2 labubua, eikö se ookin upeeta? Sipulla Sienellä on 2 labubua. Joo, moi moi. Tilatkaa kanava tosta. Ja pankaa tykkäys ja kommentoikaa mitä me tehdään seuraavaksi. Jee.